Isi, tänne heti! No mitä nyt taas? Niin just, et mitä nyt taas? Täällä pieni kärsä istuu peloissaan kalteritten takana ja sul on sydäntä vaan sanoa, et mitä nyt taas? No niin, no niin. No mitä nyt taas sitten? Mulla on nyt semmoista asiaa, että koska yksinhuoltaja tulee elokuvista? Ai, ei kuka? Yksinhuoltaja. Kuka se on? Tämä naisihminen, joka muistaakseni minutkin on synnyttänyt. Hyvänen aika. Etkä nyt vaan tarkoita äitiä. Ehkä puhumme samasta ihmisestä, mutta tuo termi on hiukan vanhentunut. Kato, isukki, me nykyajan kärsät, me opetellaan sanomaan asiat niiden oikeilla nimillä. Sitten niin kuin myöhemmin on helpompi asioida huoltosihteerin kanssa. Nyt sä puhut kuule ihan mahdottomia. Kato, ei äiti ole ollenkaan mikä yksinhuoltaja. Ai eikö ole ollenkaan? Ei. Ahaa, kyllä vaan on. Lapsensuojeluviranomainenkin sanoi niin. Mikä lapsensuojeluviranomainen? Se, jonka mä eilen kutsuin tänne. Et siis kenenkä kutsut? Lapsensuojeluviranomaisen. Mä soitin sille ja sanoin, että tuus tänne, niin rupatellaan vähän. Ja se tuli. Ei oo totta, kuule nyt taas. Ahaa. Ehkä sä ruvet uskomaan, kun ensimmäinen haaste tulee. Tämä lapsen suojelija, tämä olikin terävän tuntunen kimuli. Ja me puhuttiinkin asiat selviksi. Mitä puhuitte siis? Mä kerroin sille, että paljonko sulta liikenee fyrkkaa palkasta, niin kuin kotiin saakka ja paljonko menee matkalle. Niin se sanoisi kimuli, että hyvä on. Äiti on yksinhuoltaja tai siihen verrattava. Sitten se antoi mulle huoltoonnomuskaavakkeet. Mä täytin ne. Ja huomenna me saadaan 16 markkaa ja keskiviikkosi velliä kunnantalolla. Kuule, kyllä nyt äiti suuttuu, kun kuulee tommosen. Ai kuka? Äiti. Ai. Ketä sä tarkoitat? Äiti. Mahdaanko sä tarkoittaa samaa ihmistä? Tarkoitatko sä sitä naispuolista yksinhuoltajaa, joka asuu meillä tai siihen verrattavaa? Yksinhuoltaja. Kuule, sanoppas nyt, kuule, kuka sut eilenkin vei Korkeasaareen? Sinä. No niin. No niin. Olikin hyvä, että tuli puheeksi. Ai miten niin? Mä mainitsin tästä sille lapsensuojelukimmolille. Mä sanoin, että eilenkin sitä meikäläistä raahattiin leijonien eteen. Ei ole totta. Eikö niin, että eihän teillä ketään lapsensuojeluviranomaista ollut? Ei ollenkaan, että eikö niin, Tavi? Sinä narrasit vai isukkia nyt? Eikö niin? Niin narrasinkin, mistä sä arvasit? Vainen aika, Tavi, kuule. Miksi sä puhut isille kuule noin mahdottomia asioita? Mä ajattelin vaan järjestää isukille pienet iltahiet, kun tänään ei ole saunavuorokaan. Niin kyllä sinä ainakin onnistut, kuule, kun nyt on kuule isi niin iloinen, kun sä puhut leikkiä, vai että nyt isi leikkiä sun kanssa ihan mitään hyvänsä. No, mitä sinä oikein haluaisit leikkiä nyt? Leikitään hotellileikkiä. No joo, miten sitä oikein leikitään, hotellileikkiä? No, sillä tapaa, että niin kuin kummallakin meillä on omat hotellihuoneet. Niin? Ja vieraiden pitää poistua kello 11. Niin, hyvää yötä, isukki. Aha, no sehän onkin kiva leikki. No, hyvää yötä vaan, Taavi. Isukki menekin tässä se omaa hotellihuoneeseen. No, hei. No niin. Se keino tepsi, kun antaa sille vaan tarpeeksi paljon muuta ajattelemisen aihetta, niin se unohtaa koko se punahikka juttu. Sitä meikäläinen kersa näkee niin karmeita painajaisia sudesta, joka lounastaa isoäitin.